Hyvää iltaa, tervetuloa lähetykseen. Taitaa olla mikki aika kovalla, nyt on ehkä parempi. Täällä onkin YouTuben puolella mitalisteja. Heini Keränen kultamitali, aikatauluttu lähetys kyllä, erittäin napakka, 20-minuuttinen. Viimeinen lähetys ennen joulua. Joo, Tarmo Morottaja, moikka hopeeta, Iila Kännöä pronssilla. Tervetuloa kaikille lähetykseen, pitäisi tulla monellekin kanavalle. Katsotaan tuolta, onko Tokentube on nyt semmoinen tärkeä stream-lähetys. Kyllä siellä on Tokentube puolella myös täällä. Jos tulee tähän vähän myöhemmin avata, niin ei välttämättä näe oikeita mitalisteja, ne aina nollaantuu tuolla siinä kohtaa, kun avaatan itse. Mutta meillä on tämmöinen pieni joulutarina, tai siis Deep Statein joulutarina. Siis, siellä on paljon onnellisia tarinoita, kun lähdet tuonne Deep Statein palvelukseen. Kuuluu ja näkyy hyvin, kiitos tiedosta. Korhonen oli ekana, oliko Tokenissa, hyvä jos oli. Niin eli tämmöisiä Suomessa on erittäin voimakas tämmöinen niin kuin Deep Statea voi kutsua tämmöistä harmaaksi hallinnoksi ja tämmöistä piilossa olevaksi vallankäytöksi, erittäin voimakkaat hyväveliverkostot. Erilaisia hyväveliverkostoja Suomessa. Ja me ollaan nyt eniten varmaan puhuttu, tai ollaankin, siis kokoomuksen tämmöinen poliisivaltio Deep State on nyt meihin kohdistunut tietysti, ja Ilja Janitskiniin ja ylipäänsä tästä tiedustelulakien valmistelu ja niiden runnominen läpi ja tämmöinen, että Suomi on poliisivaltioistettu. Hyvin voimakkaasti sitä kautta on tuotu kokoomuksen roolia, isoa roolia sinne. Ja sitten Tiinan kautta on ollut tietysti tämä RKP, se on erittäin voimakas edelleen Suomessa tämmöinen niin kuin Ruotsin kruununvallan ajoista lähtien ollut tämä rahavaltaa ja erittäin paljon viranomaistahoissa on suomenruotsalaisia nimiä, tulee mitä korkeammalle mennään, niin sitä enemmän ja ne ei ole siinä mielessä muuttunut juurikaan tämä, ja sitten täytyy muistaa erittäin kiinteä yhteys kokoomuksen ja RKP välillä, eli kun RKP on vaan tuommoinen 4,5% puolue ollut, että Suomen ruotsalaisia on sen verta vähän kuitenkin, eikä kaikki suinkaan heistä kannata RKPtä, että moni Suomen ruotsalainen äänestää kokoomusta ja äänestää keskustaa ja varmasti vasemmistos Li Anderssonin kautta. Demareissa on Suomen ruotsalaisia ja että se jakaantuu onneksi vähän eri puolille, mutta toisaalta he niin kuin sitä kautta on soluttanut myös muut puolueet, niin kuin kokoomuksesta juuri todettiin, että meillä on toi lähtökuva videolle on tämä sama mikä on ruudulla pikkukuvana, tämmöinen Christopher Massar, jonka joulutarina tässä nyt käydään läpi, ja tuolla on sitten hänen ansioluetteloa tuolla taustalla harmaalla on tämmöinen rikostutkinta, törkeä pahoinpitely, törkeä vammantuottamus, työsyrjintä, kunnianloukkaus, työsuojelurikkomus liittyen Tiina Keskimäen tuohon Loviisa irtisanomisoikeudenkäyntiin ja sen selvittelyihin, ja noilla meriteillä sitten toi on Kauniaisten Kaunis Grani-lehdestä niin hän nousi sieltä Loviisasta nuorena miehenä jo niin Suomen rikkaimman kunnan
ja kaupungin johtajaksi, Kauniaisten kaupungin johtajaksi. Eli tämä joulutarina on semmoinen Masarinkin kohdalla, että sitten kun suostuu tekemään jonkun tämmöisen deep statein toivoja, usein ne on hyvin epäoikeudenmukaisia ja jopa laittomuuksia, kun tekee palveluksia tälle deep stateille, niin sitten saa erittäin muhkeen palkinnon tämmöinen henkilö. Yleensä Suomessa se ei ole mikään rahakuori, voi niitäkin toki olla, mutta se on yleensä tämmöinen niin kuin hyvävelijärjestelmä ja virkanimityksissä lähteekin valtava urakehitys nousu, eli palkitaan. Tämä on se Suomen korruption pahin varmasti, tämä virkakorruptio. Ja sitten on toi tuttu kuva tuolta nyt sitten kun kokoomuksesta, tässä on tarkoitus nyt siis kokoomusta ja RKP:tä tasapuolisesti hieman roimia tästä, kun niitä Uudenmaan käräjäoikeudessa käyty nyt tämä Vantaan kaupunkiin liittyvä korruptio-oikeudenkäynti, jossa käytännössä kaikki on Vantaan ja Tuusulan niin kuin vaikutusvaltaisimpia kokoomuspoliitikkoja ja on tämä Sjöblomin veljekset Tuusulasta, joka tuossa eturivissä Juhani Keskellä on ollut kokoomuksen kansanedustaja, sitten hän on syytetty lahjuksen antamisesta ja takarivissä toinen oikealta on tämä Tapani Mäkinen, on taas Vantaan kaupungin hallituksen puheenjohtajana syytetty lahjuksen vastaanottamisesta, eli puhutaan 20 000 euroa käteisenä lyöty 4 päivää ennen kuin tärkeää, nämä on tämmöinen maanrakennus iso yrittäjä Tuusulassa, tämä Sjöblomin veljekset, niin 4 päivää ennen kuin Vantaan kaupungissa käsiteltiin tämmöisiä maan omistusasioita, joilla Sjöblomilla oli iso intressi saada omaa hallintaan alueita, niin 4 päivää ennen sitä niin 20 000 euroa käteistä vaihto-omistajaa, se on riidatonta siinä sitten, eli Mäkinen kaupungin hallituksen puheenjohtajana otti vastaan 20 000 euroa tältä yrittäjä Sjöblomin veljeksiltä. Tämä on ollut, mitä on paljon nyt tässä syksyn aikana käsitelty. Kun tämä on nyt viimeinen lähetys ennen joulutaukoa, niin ajateltiin sitä pikkusen vetää yhteen. Ja sitten liittyy Orpoon nyt viime päivinä. Orpo on paljon leijunut, että kokoomus kannattaa oikeusvaltioperiaatetta, niin siinä se nyt sit se käytäntö on tuon näköistä. Että siellä istuu pitkä rivi kokoomus, korkeita ihan kansanedustajia, jopa oikeusministeri Häkkäsen avustaja oli tuo Mäkinen ennen kuin sitten nyt ajautunut tilanteeseen, että hän istuu tuolla syytetyn penkillä sitten, että siinä mielessä kokoomus ja Orpo on nyt, että moittii Puolan ja Unkarin oikeusvaltiotilannetta ja moraali säteilee siinä, että Suomi on tämmöinen oikeusvaltion mallimaa. Ja sitten kuitenkin Orpon oma puolue tuo kahlaa korruptiosyytteessä et ei kovin hyvä. Ja nyt Orpo on sit tänään ollut sit tuossa Al-Hol-asiassa, hän on nyt sit jotenkin moitiskellut sit taas vihreitä ja näitä Haaviston kepulointeja, ulkoministeri Haaviston näitä Al-Hol-ihmisten Suomeen muiluttamisia, niin jälleen jotenkin, että oikeusvaltio on uhattuna, kun Haavisto saa jatkaa tätä toimintaa. Mutta Tiina voisi kertoa nyt ton joulutarinan. Mä voisin pistää ehkä laitaks mä sen pöytäkirjan sulle, jos sä haluat sieltä vähän näyttää, että mitä kautta toi Masar niin kun eteni Kauniaisten kaupunginjohtajaksi, niin mä siirrän ton ruudun tonne. Laitan ensin siihen se aluehallintoviraston lausunto työsuojelurikoksesta.
Tämä on 20. helmikuuta 2013. Tossa on toi. Niin, tämä aluehallintoviraston, sä voit tulla vaikka tähän, niin sä voit itse Ei, kun selaa siitä, mennään nyt eteenpäin, me tässä mitään me ei nähdä oikeastaan lähetystä sitten hirveämmin. Että sä voin laittaa sinne kommenttikirjan. Hetkinen pätkänen vaan, niin... Noniin. Joo. Siellä, eli tosiaan mut irtisanottiin Loviisan kaupungin palveluksesta 28. marraskuuta 2011. Ja sitten tuo työsuojeluviranomainen kiinnostui tästä mun irtisanomisesta, että menikö tämä nyt ihan niin kuin kaikkien taiteen sääntöjen mukaisesti. Eli mä olin ollut niin kuin vuoden verran sairaslomalla ja mut sitten irtisanottiin ilman varoitusta tai edes mitään huomautusta. Ja sitten tämä meni asia eteenpäin sillä viisi, että 2012 huhtikuussa niin avi lähetti tämän selvittelyn sitten poliisille. Eli työsuojeluviranomaisella on 3 tällaista keinoa puuttua työnantajan toimiin. Ensimmäinen niistä on tämmöinen toimintaohje, ja se on oikeasti ihan lässylläätä. Eli se, että työsuojeluviranomainen antaa jonkun toimintaohjeen. Se ei yleensä millään tavalla aiheuta mitään värinöitä työnantajassa. Seuraava on kehotus, ja se onkin sitten jo vähän sellainen järeempi ase sitten, että työsuojeluviranomainen kehottaa työnantajaa puuttumaan asioihin. Ja jos ei vielä sekään oikein toimi, niin sitten työsuojeluviranomaisen tässä työkalupakissa on semmoinen työkalu kuin siirtäminen asia poliisille. Ja se on kyllä ihan vihoviimeinen ja sitä tapahtuu erittäin harvoin. Mutta tässä mun tapauksessa näin tapahtui. Ja työsuojeluviranomainen siirsi tämän asian poliisille tutkintaan. Ja plää plää plää. Ja täällä on tosiaan sitten, tämä on nyt tämmöinen lausunto, minkä sitten työsuojeluviranomainen on antanut syyttäjälle. Eli siinä kohtaa, kun poliisi on niin sanotusti toimittanut tämän esitutkinnan, niin sitten tämä työsuojeluviranomainen on antanut lausunnon siihen loppulausuntoon, eli esitutkintapöytäkirjaan tolle syyttäjälle. Niin tässä vielä siinäkin kohtaa niin lukee tällä viisiin, että tämä on siis semmoinen jännittävä juttu, että tuo poliisi, vaikka työsuojeluviranomainen velvoitti poliisia kuulemaan minut irtisanoneet kaupunginhallituksen jäsenet, niin Itä-Uudenmaan poliisi ei koskaan heitä kuullut, vaikka olisi pitänyt. Eli poliisi kuuli vain nämä 3 virkamiestä, jotka jollain tavalla olivat valmistelemassa tai esittelemässä sitä minun irtisanomistani. Mutta tässä on nyt tosiaan tämä vielä syyttäjälle mennyt lausunto, eli vastuun kohdentuminen. Työrikosten osalta vastuun kohdentumista säännellään rikoslain 47 luvun 7 pykälässä. Lainkohdan mukaan työnantajan tai tämän edustajan menettelystä tuomitaan rangaistukseen se, jonka velvollisuuksien rikkomiseksi teko tai laiminlyönti on katsottava. Tätä arvioitessa on otettava huomioon asianomaisen tehtävien ja toimivaltuuksien laatu, laajuus ja selvyys, hänen ammatillinen pätevyytensä sekä muutenkin hänen osuutensa lainvastaisen tilan syntyyn tai jatkumiseen. Nyt on ihan suorat yhteydet tähän Pekka Haavistoon ja tähän ulkoministeriön virkamieheen Pasi Tuomiseen. Tämä on ihan selkeä lakitekstiä. Työsuojeluviranomainen katsoo, että mikäli syyttäjä päätyy vaatimaan rangaistusta työsyrjintärikoksesta, tulisi vastuuseen asettaa seuraavat henkilöt. Hallintojohtaja Christopher Massar, toiminut esittelijänä ja päätösehdotuksen valmistelijana ja irtisanomispäätöksessä. Kehittämisjohtaja Risto Nieminen, Keskimäen lähiesimies, toiminut päätösehdotuksen valmistelijana ja irtisanomispäätöksessä. Henkilöstöpäällikkö Minna Uusitalo vastaa organisaation henkilöstöasioista, toiminut päätösehdotuksen valmistelijana ja irtisanomispäätöksessä. Ja mikä tärkeintä, nyt puhutaan poliitikoista. Nyt jälleen kerran yhtymäkohdat miettikää tuonne maan hallitukseen.
Eli Loviisassa kaupunginhallituksen jäsenet, jotka äänestivät irtisanomispäätöksen puolesta. Nämä on kaikki RKP-läisiä ja demareita. Vihreät, persut ja kokoomuslaiset äänestivät mun irtisanomista vastaan. Mutta nämä henkilöt, jotka tässä mainitaan, eli työsuojeluviranomainen nimeävät heidät rikoksesta epäilyiksi. Alm, Grönberg, Kullberg, Liljestrand, Lindfors, Paakkanen ja Isotalo. Joo. No sepä se. Mutta oli jännittävää, että vaikka vielä siinä kohtaa, kun oltiin syyteharkinnassa, niin työsuojeluviranomainen katsoi, että nyt voidaan vaihtaa paikkaa. No. Voidaan vaihtaa paikkaa, niin vielä työsuojeluviranomainen katsoi syyteharkintavaiheessa, että näitä kohtaan tulisi, tai heihin pitäisi niin kuin kohdistaa rikosepäily. Eli niin, tätä ei tarvitse enää. Ei tarvitse enää, joo. Tässä asiassa oli syyttäjänä kihlakunnan syyttäjä Katja Kyrö Itä-Uudenmaan syyttäjänvirastosta. Yllättäen tämä samainen Katja Kyrö on nyt tässä Vantaan korruptiokeississä, eli mikä meillä on nyt tuossa lähtökuvan. Niin hän on myöskin syyttäjänä siinä keississä. Ja yllättäen tässä, hän teki siis syyttämättä jättämispäätökset näiden kaikkien kohdalta. Ja sitä myöten tämä hallintojohtaja Christopher Massar, niin hän nousi sitten RKPn palkkiovirkana, niin hän nousi Kauniaisten, eli Suomen varakkaimman kunnan kaupunginjohtajaksi. Joo, tuossa näkee kuvastakin, että nuori kaveri, että joo, aikamoiseen pestiin pääsi noilla näytöillä sieltä. Et kyllä niin kuin poliisi kuuli häntä, kuulusteli häntä, näette aika törkeät rikosnimikkeet on tuossa, mutta ei se, syyttäjä teki syyttämättä jättämispäätöksiä ja näillä mentiin. Mutta sen lisäksi, että tässä Vantaan korruptiokeisissä on tosiaan syyttäjänä tämä samainen Katja Kyrö, niin tässä on myöskin on siis tuomarina. Tässä on 3 tuomarin kokoonpano, mutta tässä on oikeuden puheenjohtajana on Laamanni Anders Cederberg, joka oli täsmälleen sama tuomari kuin oli silloin minun tässä irtisanomisoikeudenkäynnissä tuolla Porvoossa vuonna 2013. Eli Deep State on kehittänyt nyt tähän Vantaan korruptiokeissiin täsmälleen saman duon, tämän kombon, kun oli mullakin. Että mielenkiintoista, että Loviisassa heidän tehtävä oli sikäli selkeää, että Tiina sairauslomalta irtisanottiin ja ilman varoituksia, siis laiton irtisanominen, niin laitettiin nämä niin kuin samat tyypit niin kuin peittelemään RKPn korruptioa ja sitä väärinkäytöksiä. Loviisassa niin täysin samat ihmiset, eli nyt on syyttäjä Kyrö, joka toimii jonka sinä näit ja niin, siellä ja voit itse kertoa ihan nyt. Niin, että toimii erittäin vetelästi, siis hän ei käytännössä edes halua kysellä ja osoittaa, että tämä kokoomuksen Tapani Mäkinen olisi selkeästi ja hänen aikaisempaa toimintaansa tuoda esille, että kuinka paljon hän on Vantaalla ihan vuosikymmeniä käyttänyt valtavasti valtaa ja hyvin arveluttavillakin tavoilla. Ja niin, eli syyttäjä vaikuttaa tahallisen surkeasti, jotta saadaan mahdollisimman lievät tuomiot tai ei tuomiota ollenkaan. Ja sillä peitellään siis, että kun tuo on vain jäävuoren huippu siitä, mitä kokoomus on ehtinyt Vantaalla tehdä, niin saadaan pidettyä se piilossa kaikki muu ja sitten, että Mäkinenkään ei näytä ihan siltä, mikä se todellisuus on ollut. Niin. Me ladattiin nämä kuulemisnauhat, me ladattiin tuonne mun Suuripuhdistuskanavalle yli 7 tuntia, varmaan puuduttavaa kuunneltavaa, mutta keitä asia kiinnostaa, niin käykää ihmeessä kuitenkin kuuntelemassa, koska tämä oli mun mielestä päräyttävä kommentti, tuli just tänään vai eilen oli tämä, että Sini Hynynen kommentoi päivä sitten, että nauhoitteen kuunneltua, niin voin kertoa lopputuloksen. Kaikki syytteet hylätään. Näin mäkin uskon. Mä vahvasti uskon näin. Me istuttiin kuitenkin... Laitatko sä linkin sieltä? Laitan. Me monta päivää istuttiin kuuntelemassa. Ei menty sitten enää kuuntelemaan niin kuin viimeisiä näitä kokoomustodistajia, niin kuin kansanedustaja Sari Multalaa ja kumppaneita. Ne löytyy täältä nauhoitteesta, koska se jotenkin rupesi näyttämään niin päivänselvältä asialta, että tämä vedettiin just ennen joulua.
Ja ihan maan hiljaisuudessa. Siellä ei ollut mitään muita medioita, kun Iltalehti oli pari päivää seuraamassa, STT:n toimittaja oli pari päivää. Eikä niitäkään paljon näkynyt kuin ruotsinkielisessä Ylessä. Että... Ja sitten ei myöskään ollut... Eikö ollut vielä, oliko se ruotsinkielisen STT? Oli joo, mutta se oli vaan sitten Svenska Ylellä nekin artikkelit. Ja tästä tämä haudattiin tosiaan joulukiireisiin ja muuhun mahdolliseen. Ja mikä tärkeintä oli se, että Vantaan Sanomien päätoimittaja Mia Lindström lupasi mulle jopa Twitterissä kaivaa niitä vanhoja Vantaan Sanomien artikkeleita, mitä oli massiivisesti silloin, kun tähän tapahtuma-aikaan, eli 2015. Niin ne on kaikki hävitetty netistä. Ja hän lupasi mulle kaivaa ne artikkelit, niin ei ole Mia Lindströmistäkään, päätoimittajastakaan kuulunut pihahdustakaan. Et kyllä tämä on haluttu ihan selkeästi niin todellakin nyt haudata. Tämä ei ole hyvä juttu ollenkaan. Ja mun villiveikkaus on se, että tästä tulee tapahtumaan täsmälleen niin kuin tässä, jos muistatte vanhan Jukka Peltomäki-keissin, eli Vantaan edellinen kaupunginjohtaja kautta apulaiskaupunginjohtaja, niin syyttäjä Tuire Tamminiemi haki hänelle ihan ehdotonta vankeusrangaistusta. Ja se homma kääntyi sitten loppuviimeksi hovissa sille, että hän sai ihan pikku sakkorangaistuksen ja syyttäjä ei saanut sitten enää valituslupaa korkeampaan oikeuteen. Niin mulla on nyt kun me istuttiin siellä katsomassa, niin mulla on erittäin vahva veikkaus, tästä tulee käymään ihan samalla tavalla. Joo, eli Näin se pelataan, ja just nämä pelurit on nyt selvillä, just että heti kun mä kuulin, että kuka tässä on syyttäjä, mä kuulin, kuka tässä on tämä oikeuden puheenjohtaja, niin mä tiesin silloin jo, että jassoo. Joo, eli tämä Anders Cederberg oikeuden puheenjohtajana ja sitten Katja Kyrö. Eli Katja Kyrö esti ihan selvän tämän olisi rikosasiana, että toi olisi pitänyt toi Tiina irtisanominen Loviisassa mennä. Niin he ei uskaltanut edes päästää, siis Katja Kyrö teki päätöksen, että sitä ei viedä rikosasiana ja sitten Tiina joutui tähän kuluriskikurimukseen, eli kun vie riita-asiana, niin voi joutua hävitessään ja joutuukin vastuuseen myös vastapuolen oikeuden. Niin, se on vajaa 140 tonnia tuli maksettavaa. Niin, kaikki. Ja sitten eli sitä kautta sitä RKP:tä ei saatu edes rikosvastuuseen siinä mielessä, että vain riita-asiassa ja sitten se Cederberg junaili senkin vielä täysin väärin. Ja Tiina valitti siitä kaikki mahdolliset oikeusasteet, niin että tämä irtisanominen tuomittiin lailliseksi riita-asiassakin ja valtavat kulukorvaukset. Ei korkein oikeus enää antanut valituslupaa ja mä jouduin maksamaan sitten nämä Loviisan kaupungin oikeudenkäyntikulut 65 000 euroa. Joo. Ja sitten eli siinä mielessä RKP:tä ei saatu edes rikosoikeuteen tuonne rikosprosessiin asiassa ja nyt kokoomus sitten saatiin, kun toi oli niin räikeetä kuitenkin kun käteisillä rahalla mennään yrittäjien kanssa tuossa kaupunginhallituksen puheenjohtaja, niin saatiin oikeus, mutta samat Kyrö ja Cederberg laitettiin siihenkin varmasti syyttäjäkin junaille mahdollisimman pienet seuraamukset tai ei seuraamuksia ollenkaan. Että kyllä aika ilmeistä on. Joo, me joudutaan lopettelemaan, oli aikatauluttu lähetys ja toivotellaan erittäin hyvää joulun alusaikaa. Että... Joo. Käykää kuuntelemaan noita linkkejä tuolta mun kanavalta. Siellä on erittäin mielenkiintoisia tämmöisiä joulutarinoita lisääkin. Eli nimenomaan näitä oikeudenkäyntinauhoja. Niin käykää kuuntelemaan tässä jouluna ja tosiaan lahjoituksia otetaan todellakin mielellään vastaan. Tämä on aikamoista touhua tämä korruption vastainen taistelu Suomessa. Meidän vaalitilit on tuossa ruudulla, niihin toki saa, jos tuntuu, että haluatte vaikka pientä joulutukea vaalityöhön laittaa, niin siinä on paras keino tällä hetkellä, että se on 6 kuukautta ennen vaaleja täysin laillista. Joo. Laillista kerätä rahaa vaalityöhön. Hyvää yötä kaikille, oikein hyvää joulua, rauhaisaa, levätkää. Joo, mekin yritetään tässä vähän vähentää työntekoa ja joulutunnelmaan rauhaan laskeutumista pikkuhiljaa ja jouluvalmistelut nyt ensinnäkin. Niin joo, rauha saa joulua, toivottaa Reformistudio. Hyvää joulua.